No niin, hyvää saamen kielten viikkoa ja tervetuloa tähän Rovaniemen kirjaston kirjailijavierailuun. Minä olen toimittaja Sonja Huhtaniska ja minä haastattelen tänään toimittaja, kirjailija, kielivaikuttaja, touhottaja Sara Kelemenyä. Kiitos. Kiitos itsellesi, että tulit tänne Ivalosta saakka. Meni vissiin matka ihan hyvin, kun ehdin nahoin istut siinä. Kyllä, ja kuskin nappasin matkaa, joka antoi vielä kutoa sen matkan ajan niin hyvin levänneenä. Ja komia kuski vielä, olen nähnyt hänet omin silmin. On. Hyvä valinta. Miepä esittelen sinut nyt. Nyt saat istua siinä vaivaantuneena, kun minua kehutaan. Eli Sara asuu ja työskentelee Ivalossa. Hän on sieltä syntyjään. Sara opiskeli aikanaan monimediajournalistiksi Lapin ammattikorkeakoulussa. Ja Saran työ tapahtuu Yle Sapmin toimituksessa. Ja me ollaan täällä tänään keskustelemassa Saran kirjoittamasta kirjasta nimeltä Kipinä, eli koltansaameksi Iiskar. Kirja on Saran elämäkerta, jossa vahvana painotuksena on tarina siitä, miten Sara opiskeli koltansaamen kielen aikuisiällä. Saran isoäiti on kotoisin Petsamosta, Suonikylästä, ja hän joutui sotaan liittyvien alueluovutusten takia aikanaan jättämään koltansaamelaisten kotialueen. Pakkosuomalaistamisen myötä suvun kieliperinne katkesi Saran isän kohdalla, eikä Sara ole voinut aikanaan oppia kieltä kotonaan. Kielen menettämiseen ja pakkosuomalaistamiseen liittyvä ylisukupolvinen trauma on tehnyt tästä koltansaamelaisen kulttuurin takaisinottamisesta hyvin herkän prosessin, johon on liittynyt valtavasti tunteita, surua, häpeää, pelkoa, iloa, rakkautta ja eheytymistä. Ja kirja on myös tarina Saran läheisistä, isoäidistä, isästä, aviomiehestä ja esikoisesta. Kipinä Iiskar on äänikirja, jonka voi kuunnella Storytelin palvelussa. Ja kuunneltuani tämän äänikirjan, niin minun on pakko todeta, että tästä pitäisi ehdottomasti tehdä myös fyysinen kirja, joka pitäisi ottaa osaksi peruskoulun opetussuunnitelmaa, jossa saamelaiskulttuurista puhutaan aivan liian vähän. Tämä kirja, minä jatkan kehumista, kirja on äärimmäisen taidokkaasti kirjoitettu, todella koskettava, ja se avautuu jatkuvasti uusiin kiinnostaviin suuntiin. Kirjan loppupuolella oli pakko välissä pysäyttää kuunteleminen ja rauhoittua, kun tuli niin voimakkaita tunteita ja itketti. Sara, sinä olet äärimmäisen taitava tarinankertoja ja todella rohkea ja sinnikäs ihminen. Wow. Spässe, Sonja. Aloitetaan ihan alusta. Aloitetaan. Milloin ja miksi sulla heräsi halu opiskella itse koltansaamea? Tämä on teema, joka on noussut esille muutamankin kerran oman elämän aikana, mutta muistan vahvasti sen lukiolaisen Saran Ivalossa, joka oli aina silloin tällöin kouluvuosina miettinyt sitä, että no täällähän koulussa on normaalia, että on saamenkieliset luokat, on pohjoissaamea, inarinsaamea. Mutta Ivalossa tuolloin minun kouluaikoinani ei ollut vielä koltansaamea ja mietin vaan, että no ehkä sille on oma syynsä. Mutta lukiossa ensimmäistä kertaa sanoin sen ääneen luokanvalvojalle, että hei nyt, että jos teillä on tämä kurssi tarjolla täällä, niin minkä takia, tai voisisinko päästä sinne kurssille, että jos se on alkeet, että haluaisin oppia, niin siihen tuli aika saman tien, että ei me aleta nyt yhden opiskelijan takia järjestämään mitään. Ja silloin, no lukiolaisena harvemmin uskaltaa sanoa mitään vastaankaan, otti sen vaan ihan vastaan sellaisena. Ja siihen muistan vielä ikuisesti sen, että noin pientä kieltä ei kannata opiskella. Että paljon järkevämpää lähteä saksaa tai ranskaa, että otan niistä joku. Että ei ole mitään järkeä.
Missä vaiheessa se sitten tapahtui, että sinä otit askeleita siihen suuntaan? No, pari vuotta myöhemmin olin opiskelemassa ammattikorkeakoulussa Torniossa, ja silloin tuli ensimmäistä kertaa tarjolle etänä koltansaamen kielen alkeisopinnot. Niitäkin järjestettiin Inarista käsin saamelaisalueen koulutuskeskuksen kautta. Se oli heti mulle semmoinen, että jes, tuohon minä lähden, että nyt on niin kuin ensimmäistä kertaa. Ja sen huomasi siellä kurssillakin, että miten siellä oli moni minun ikäluokkaa oleva henkilö, kolttasaamelainen, opiskelemassa ensimmäistä kertaa koltansaamea. Se oli semmoinen yhteinen riemu. Mahtavaa. Oliko sulla silloin jo aavistus, että sinä haluaisit tehdä toimittajan työtä nimenomaan koltan kielellä? No, se oli semmoinen jonkinlainen salainen haave. Silloin kun minä opiskelin medianomiksi, puhuttiin paljon siitä, että ei ole välttämättä töitä, että kilpailu on kovaa, että paljon on media-alan ihmisiä koulutettuna, mutta töitä on todella vähän. Ja se huoletti tietysti jatkuvasti. Mutta ehkä enemmänkin mulla tuli se tunne siitä, että mä haluan takaisin pohjoiseen. Muutin Ivalosta Tornioon opiskelemaan ja ajattelin, että olen jonain päivänä tuolla pääkaupunkiseudulla tekemässä erilaisia toimittajan töitä. Mutta mulla tuli saman tien semmoinen olo, että ei, en halua enää. Pieni kaupunki, minne muutin ja josta halusin äkkiä pois, että halusin takaisin kotiin. Et siitä tuli jonkinnäköinen missio, että oli tapa tai toinen, niin toivottavasti median alan töitä löytyy sitten pohjoisesta. No, sinä liityit mukaan noihin aikoihin myös saamelaisnuorten toimintaan, vaikka osasit kieltä vasta aivan vähän. Niin mitä tunteita noissa kokouksissa käyminen herätti, kun et osannut vielä kieltä? No, Suomen saamelaisnuorten ry oli varmaan itselle semmoinen yksi iso askel päästä takaisin sinne omille juurille ja ymmärtää myös muita omanikäisiä saamelaisnuoria. Tutustua. Minun monet parhaat ystävät tänäkin päivänä on juurikin noilta ajoilta, että ne on ollut todella merkittäviä vuosia. Ja sinne olen niin kuin omien lukiokavereiden avulla lähtenytkin, että hirveästi rohkaisesti, että hei Sara, lähde sinä, että meillä ei ole hirveästi kolttasaamelaisia nuoria mukana, että lähde sinäkin. Että no, sama se on. Ja se oli kyllä todella tärkeää, että niiden ammattikorkeakouluopintojen ohella oli myöskin jotakin muutakin puuhasteltavaa, että yhdistystoimintaa ja juurikin niitä tapahtumien järjestämistä. Mutta kyllä se oli, mä muistan ikuisesti sen, miten tuhottoman nololta se tuntui, että ympärillä on ihmisiä, joita en vielä silloin tuntenut, ja ympärillä puhutaan saamen kieltä, tuolloin enemmänkin pohjoissaamea, ei niinkään sitä minun oman suvun kieltä. Niin kyllä se tuntui tosi pahalta olla kokouksessa se ainoa ihminen, joka nostaa käden pystyyn ja sanoo, että anteeksi, että en osaa, kun kysyttiin, että pärjääkö kaikki, jos puhutaan pelkästään saamea. Niin et kyllä se niin kuin nosti pintaan monenlaista semmoista niin kuin häpeää ja ahdistusta, mutta myöskin semmoista, että oli tavallaan ensimmäistä kertaa semmoinen turvallinen tunne sanoa siitä. Miten he suhtautuivat, kun sanoit, että itse asiassa mie en vielä pärjää tällä kielellä, niin mikä oli suhtautuminen? Ihan ok, ei siinä mitään, että ei siitä tehty numeroa, koska kyllä monet tiesivät, mikä se tilanne, kielitilanne on. Ja, Oli turvallista. Oli turvallista. Joo. No millä tavoin sinun kolttasaamelainen isoäitisi Olga reagoi, kun sinä kerroit hänelle, että minä olen alkanut opiskelemaan kolttaa? No, minun mummoni Olga on hyvin tämmöinen tomera ja tekeväinen ihminen. Ja aina kun mummola mentiin, niin se on aina ollut semmoinen perinteinen tervetuliais
rutiini, että ootko syönyt? No tule nyt syömään, syödään nyt, syö lisää, juodaan kahvit, ota pullaa, ota tuosta sipsiä, syödään tästä, ootko syönyt nyt vielä kunnolla ja ota nyt vielä lisää. Ja meillä oli tämä keskustelu ja jossain vaiheessa mä olin itsekin mummolaan tullessa niin pakannut ne olemattomat tai pienetkin materiaalit, mitä mulla oli koltansaamen kielen kurssille ja pari lastenkirjaa, joita olin vähän yrittänyt opiskella tai lueskella. Ja sitten minä mummolle mainitsin siinä, hän pyöri lihakeito ympärillä ja siinä kattiloita vähän kopustelin, niin ei se muuta kuin mainitsin asiasta, että niin, että minäkin aloitin vihdoin nämä koltansaamen opinnot, että netissä pystyy nykyisin opiskella. Niin kyllä se lähti, alkoi tempo nopeutumaan siinä keiton ja lieden ympärillä ja touhua riitti vielä enemmän ja oli yhtäkkiä kieli vaihtui aivan täysin koltansaameksi ja alettiin keskustelemaan siinä. En itse montaa sanaa pystynyt vastaamaan, mutta että se kieli vaihtui saman tien ja hän oli oikein innoissaan ja alettiin niitä sanoja harjoittelemaan yhdessä. Ja mitä sanoja hän halusi ensimmäisenä sulle opettaa? no tietysti ruoanlaittoon liittyvät ja sitten tietenkin kirosanat tuli sieltä. Tärkeimmät. Niin. Joo. Millä tavoin sinun isoäiti oli muuten mukana sinun kielimatkalla? No loppupeleissä siinä voisi mennä hyvinkin syvälle siihen kieleen ja siihen, että kun itse opiskelin jopa niin kuin 600-700 kilometrin päässä sieltä omilta kotiseuduilta, niin loppupeleissä se rooli on ollut aika näin niin kuin konkreettisesti pieni, että eihän hirveästi, muistan esimerkiksi, että kuinka me alettiin lueskelemaan sitä kirjaa, että pyysin apua siihen lausumiseen, niin mummolla oli semmoinen iloinen tähtisilmäinen katse kasvoillaan ja hän oli, että en mä osaa näitä lukea. että en mä osaa sanoa sulle, miten tämä sana vaikka sanotaan jostain kirjasta. Ja siinä me keskusteltiin esimerkiksi siitä, että miten hän ei ole ikinä oppinut lukemaan ja kirjoittamaan omalla äidinkielellä. Että se tuntui se kirjallinen kieli monellekin niin kuin vanhemmalle sukupolvelle paljon hankalammalta. Että ei ole välttämättä ihan ymmärrä sitä, mitä siihen on kirjoitettu. Että kun kaikki koulu on käyty suomeksi. Niin, aivan. Mutta se rooli hänen, niin kuin semmoinen, hän on aina ollut semmoinen tsemppari ja semmoinen, että onko ton mainostaks säämäs, mainostpai säämäs. Ja, että hän on aina halunnut, että sitä kieltä käytetään. Ja. Joo, no ketkä muut on ollut sinun tärkeimpiä tukijoita kielen haltuunotossa? No ehdottomasti monet muut kielten tai niin kuin koltansaamen opiskelijat. Kyllä minä muistan monia ihmisiä, jotka aloittivat tuolla samalla kurssilla ja ovat myöskin käyneet samanlaista polkua kuin itse. Että oppinut sitä koltansaamen kieltä aikuisiällä. Että kyllä se vertaistuki, toinen nuoren polven kolttasaamelainen on ollut hirvittävän tärkeä. Mutta niin myöskin ne opettajat ja opettaja Tiina Sanila-Aikio, entinen saamelaiskäräjien puheenjohtaja. Hänellä oli iso rooli varmastikin siinä, että näitä kursseja on lähdetty järjestämään, mutta myöskin siinä, että monilla ihmisillä tänäkin päivänä on töitä koltansaamen kielelle. Ja että luulen, että, niin kun, että se oma kieliyhteisö on se kaikista tärkein tuki ja turva ollut. No, kun sinun ammattikorkeakouluopinnot oli loppusuoralla, niin sinä hakeuduit harjoitteluun, oliko se näin? Joo, ensin harjoitteluun ja sitten töihin Ylen saamenkieliseen toimitukseen. Ja minä olen tosiaan itsekin toimittaja ja muistan, miltä se tuntui, kun menin ensimmäiseen oman alan työpaikkaan. Ja minä jännitin sitä niin hirveästi, että minä en aamulla saanut syötyä. Ja minä kumminkin sain työskennellä kielellä, jonka kirjoittaminen esimerkiksi oli mulle yhtä helppoa kuin hengittäminen, jota mä olin puhunut niin siitä asti, kun osasin puhua.
Niin siis miten ihmeessä sinä pystyit, mistä tuli se rohkeus ja pokka siihen, että sinä menet tekemään julkista työtä kielellä, jota sinä et vielä osaa ja johon liittyy tämmöinen valtava ylisukupolvinen tunnelataus? No jos minä palaan niihin hetkiin, muistan, että tavallaan koko työyhteisö oli mulle vieras, en tuntenut heitä entuudestaan, ei oltu hirveästi oltu tekemisissä, mutta muistan kyllä, että jo ensimmäisen viikon aikana silloinen uutispäällikkö meidän Kaisa Aikio sanoi, että se on kuulee Sara semmoinen homma, että se on tästä lähtien, kun tulit tänne ovista sisälle, niin se on semmoinen riippakivi jalassa, että et sinä hirveän helposti täältä enää lähde. Mutta sitten se, että miten todellakin olin tosi kauhuissani. Ja olen joka kerta edelleenkin, joka ikisen radiolähetyksen ja TV-lähetyksen alussa edelleen aivan kauhuissani, mitä olen tekemässä. Mutta toisaalta se, miten niin kuin omaa jännitystä ja pelkoa. Mä muistan, kuinka se parikymppinen nuori Sara valmistautui ihan niin kuin pilkun tarkasti moniin radiolähetyksiin, jossa ollaan suorassa lähetyksessä ja kaikkia saattaa tapahtua. Siinä on tukea siitä musiikista, siinä on tukea niistä ajankohtaisista asioista, joita radiossa sitten lähetyksissä keskustellaan ja käsitellään. Mutta kyllä se oli niin kuin aika tarkkaan mietittyä. Tiukka. Voisin kuvitella, että ne oli aivan hirveää kuultavaa, että on jännittynyt nuori ihminen siellä radiossa, mutta toisaalta minä itse mietin aina, että kun ei täällä ole ketään muitakaan, että pakko se on. Ja loppupeleissä itse näen, että on käynyt hyvän media-alan koulutuksen ja journalismin koulutuksen, että luotin siihen omaan ammattitaitoon, vaikkakin se kieli oli vielä hankalaa ja raastavaa. Se vaati paljon. Se kerroit kirjassa, että uran alussa sait jonkun verran negatiivista palautetta kielitaidosta ihan sieltä oman yhteisön sisältä. Ja kirjassa yksi niin mieleenpainuvimpia kohtia mulle oli se, kun sä sait viestillä aika ikävään sävyyn negatiivisen palautteen ja menit sitten itkusena nukkumaan sitä surren ja sitten seuraavana aamuna vastasit sille ihmiselle jotenkin silleen todella rakentavasti ja nöyrästi tyyliin, että kiitos, että laitoit palautetta ja kerro, miten voisin toimia paremmin, että haluaisin oppia lisää. Ja tämä on minusta ihan uskomaton voiman ja kypsyyden näyte, niin vielä varsinkin nuorelta ihmiseltä, että minusta tässä tulee tosi koskettavalla tavalla esiin se, miten sinä olet asettanut sen koltan kielen edistämisen sinun omien tunteiden edelle. Kerropa, että miten tämä viestinvaihto jatkui tästä sitten? No, sieltä tuli, ehkä sen yön aikana itsekin aloin ymmärtämään, että mistä tämmöiset ikävät kommentit ylipäätänsä tulee. Et ei yleensä, oli mistä tahansa, se on ihan inhimillistä, että yleensä ihminen, jolla on niin kuin paha olla, voi olla niin kuin jonkinnäköistä omaa huonoa, niin kuin, pahaa oloa, mitä on. Ja meidän kolttasaamelaisten historia ei ole mikään hirvittävän helppo. On monen eri sukupolven kielenmenetyksen kokemuksia, myöskin syrjintää, suoranaista rasismia. Ja ehkä niin kuin jollain tapaa aloin pohtimaan sitä ihmistä, jonka kuitenkin loppupeleissä tiesin. En ehkä niin hyvin tuntenut. Niin ylipäätänsä niin kuin ihmiset laittavat silloin, kun heillä on paha olla ja purkavat sitä muihin. Sitten alkoi kuitenkin loppupeleissä tosi hieno keskustelu siitä, että kuinka tämä palautteen antaja oli hirveän niin kuin pahoillaan siitä, että miten se kieli on muuttunut niin paljon. Hän ei ollut myöskään, vaikka oli silloin varmaan jotain 50 ikäinen, niin myöskään saanut oppia omalla äidinkielellään ainuttakaan koulutuntia. Ja
hän niin kuin, jos muistelen tarkkaan, niin hän selkeästi tavallaan toi sitä pahaa oloa esille sillä, että että nämä niin kuin kielelliset taakat voivat niin kuin saada ihmisistä myöskin niin kuin rumia sanoja ulos niin sanotusti. Ja että hän purki sitä pahaa oloa ja hän sanoi, että on pahaa nähdä sitä, että nuorella on erilaiset mahdollisuudet nykyisin. Että hän haluaisi, että myöskin se niin kuin sanastot olisi semmoisia ymmärrettäviä. Ja tässä kirjassa myöskin jonkin verran käsittelen sitä, ja pohdin sitä, että minkälaista se on eri sukupolvilla nähdä se kielen kehitys. Se ei välttämättä ole sitä, mitä on vaikka jossain Petsamon ja Suonikylän aikoina eletyssä elämässä. Mutta näin, jos yleisellä tasolla sanotaan, niin joka ikinen kieli kehittyy modernin maailman myötä, niin myös koltansaamen kieli. Ja se on voinut olla hankalaa. Ja uutisten lukijana ja ajankohtaistoimittajana, niin se on myöskin haastavaa tuoda sitä uutta kieltä kuultaville. Joskus se menee ihan täysin pieleen, joskus se onnistuu. Ja hänen kanssaan oli kuitenkin hyvät keskustelut siitä, että mä itse toivoin ja sanoin hänelle, että hyvin vähän sitä palautetta loppupeleissä kuulee. Että varsinkin, että jos joku menee ihan täysin huti, joku kielellinen ilmaisu, niin siitä voisi vaikka sanoa, että no hei, voisiko kuitenkin vaikka tällä tavalla, tai niin kuin, että ehdotuksia tuo. Ja hän oli kuitenkin loppupeleissä sitten ihan otettu, että minä pyysin häneltä apua tähän. Ja myöhemmin hän sitten, kyllä tästä muutamia kuukausia meni, ja olin taas siellä TV-uutislähetyksessä, ja luin niitä uutisia. Ja uutistoimittajana se työskentely on välillä hirveän hektistä ja nopea, ei välttämättä pääse niin syvällisesti miettimään kieliteknologisia tai niin kuin, että mikä se olisi se oikea sana. Asiat tapahtuu tosi nopeasti, niin häneltä tuli sitten uudelleen viesti, että aivan mahtavasti meni, nyt oli hyvä. Hienoa, hän tuli järkiinsä. Se kirjassa sanoit siitä, että uutistyössä tulee paljon eteen tilanteita, että jotakin sanaa ei vaan ole koltansaameksi. Että niin sun pitää kertoa jostakin asiasta ja sille ei ole sanoja. Niin mitä kaikkia koltansaamen sanoja sä oot keksinyt itse? Mistä saa kiittää sinua? En ole keksinyt itse. Tietenkin joskus se on ollut hirveän haastavaa, että ei välttämättä saa sitä niin kuin kieliyhteisön tukea nopeasti. Mulla on ne tietyt ihmiset, keille niin kuin laitan viestiä ja soitan tai laitan viestiä, että mikä tämä, miten tämä, ymmärrätkö tämän lauseen. Että sitä, niin kuin, se on yhtä viestittelyä, että se varmasti menee oikein. Mutta on hankala sanoa, että mikä sitten vaikka olisi niistä omista sanoista jäänyt käyttöön. Vaikea sanoa. Joo. Miten sinun saama palaute kielitaidosta ja työstä ylipäänsä on muuttunut tässä vuosien varrella? Mä muistan jonkinlaisen hetken omassa elämässä Yleisradion toimittajana, että se oli ikään kuin jossain vaiheessa alkoi vaan loksahtelemaan paikat kohdalleen, että oli tavallaan päässyt niin kuin tosi intensiivisessä työssä, käy myöskin läpi isoja asioita, mitkä asiat vaikuttaa saamelaisten kielen menetykseen, mitkä asiat historiassa on siihen vaikuttaneet, mitkä siinä niin kuin omassa elämässä ovat vaikuttaneet ja miten itse olen paljon pohtinut näitä, että miten minä itse voin tehdä omasta työstäni miellyttävämpää itselle. Ja jossain vaiheessa se asiat alkoi vaan loksahtelemaan paikoilleen, että esimerkiksi olen kokenut, että ehkä jonkinnäköinen semmoinen häpeä on kulkenut omassa lapsuudesta saakka mukana, kulkenut siinä opiskeluaikoina, työelämän alkuaikoina ja myöskin ihan tämän kirjan kirjoitusprosessinkin aikana ja sen julkaisunkin jälkeen. Mutta jossain vaiheessa ehkä siitä niin kuin häpeästä on tullut enemmänkin semmoinen kaveri, jonka kanssa niin kuin voi vähän sillä lailla heijastella sitä, että miksi tämä nyt tuntuu näin vaikealta. Miksi jotkut asiat
on paljon raskaampia. Et se on jonkinnäköistä itsensä tutkiskelua, voisiko näin sanoa. Joo. Mikä on ollut mieleenpainuvin palaute, jonka olet saanut? Onko joku ylitse muiden? Palautetta tulee loppupeleissä koltansaamenkielisenä toimittajana todella vähän. Joo. Varsinkin nykyisin. Ehkä se on enemmänkin silloin alkuaikoina, kun on tehnyt lähestulkoon jatkuvasti yksin ilman, välillä myöskin pitkään ilman kieliapua. Nyt sitä on niin kuin saatavilla todella paljon. Et meillä on erilaisia verkostoja. Saan Ylen maksamana sitä kieliapua. Ja että jollain lailla ehkä se enemmänkin liittyy siihen, että ihmiset ovat olleet iloisia siitä, että Suomessa ylipäätänsä on koltansaamenkielistä uutisointia, journalismia. Et se on ollut itselle hirvittävän tärkeää, että monet kokevat sen merkittävänä, koska ei ole toista mediaa Suomessa tai maailmalla, joka tekee näin pienellä kielellä uutisointia. Koko maailmassa? Voisin sanoa. Aika ohi on mennyt, jos on joku toinen. Että mä haluaisin niitä kollegoita. Niin. Joo. No, vuonna 2019 oli se, tapahtui jotakin todella hurjaa. BBC listasi sinut yhdeksi maailman vaikutusvaltaisimmista naisista. Kerropa nyt, että minkälainen tapahtumaketju tähän oikein johti? Tuolloin, se oli aikaisemmin, oliko 2008, no tarkkaa vuosilukuja en muista, mutta niinä aikoina ennen tätä listausta, niin tein uutisointia siitä, kuinka Suomen valtiolta oli loppumassa rahat saamen kielikaltion, eli tämmöisen kielikehitys- ja tukipalveluiden, tämmöisen, mikä on pohjoismainen tämmöinen organisaatio, joka huolehtii, että saamen kielillä saapii niitä esimerkiksi oikolukupalveluita, sanastojen normitusta, hyvinkin tärkeää kotukseen verrattavaa kielipalveluita, ei mikään muu taho tehnyt siihen aikaan. Ei varmasti tee tähänläkään hetkellä. Ja siihen rahoitukseen liittyen tehtiin useampia uutisointia, jossa niin kun se tarkoitti sitä, että tämä rahoitus, kun oli loppumassa, oli myöskin työpaikkoja loppumassa, että ei ollut esimerkiksi pienimmille saamenkielille enää sitä palvelua saatavilla. Ja jollain lailla ehkä tämä uutisointi on paha tietää, että mitä tein silloin niin kuin muutaman artikkelin ja jutun sarjassa, niin mä niin kuin toi esille myöskin sitä, että miten tietämättömiä ollaan Suomen ihan ministeriön tason viranomaisten työssä siitä, että mikä tilanne on esimerkiksi saamen kielten kohdalla ja mitä minkä rahoituksesta päätetään, niin mitä ne oikeasti tekevät työkseen. Mutta itse se BBC:n tapahtumahan oli tämmöinen niin kuin haastattelun kautta. Olin itse valmistautumassa toimittajana kauhean kiireisen keikkaan kolttasaamelaisten asuttamisen 75. vuoden asuttamisjuhlien raportointiin, ja se päivä oli aivan järisyttävän kiireinen. Ja sattui vielä niin, että mulla oli kollega sairastui ja joutui yksin lähtemään juttukeikalle ja sinne juhlimaan. Ja ennen tätä paria päivää aikaisemmin BBC:n toimittaja oli pyytänyt, että voisiko hän haastatella minua. En ollut ihan varma, että no minkälaiseen yhteyteen ja mitä varten, mutta että hän oli saanut niin kuin vihjeen, että olisi niin kuin kiva jututtaa kolttasaamelaista toimittajaa. Ja tässä haastattelussa muistan, että miten yksin työskentelevällä toimittajalla oli tukalat paikat ensinnäkin ralli-englannilla puhua BBC:n toimittajalle asioista, joihin oli hirveän hankala löytää sanoja ja sanottaa. Ja
kertoa mahdollisimman nopeasti koko saamelaisten historiaa ja kolttasaamelaisten historiaa ja näin poispäin. Ja se oli hirvittävän niin kuin tukala tilanne, että kun itse olin keskittymässä koko ajan siihen, että mitä täällä niin kuin paikan päällä tapahtuu. Mun pitäisi tehdä täältä nyt tälle illalle juttua ja nyt tässä mä oon jo 20 minuuttia ollut puhumassa jostakin, mistä en edes tiedä, että onko puhunut oikeilla termeillä englannin kielellä. Ja siitä haastattelusta ei kuulunut yhtään mitään. Ja aloin olla sille, että ne varmaan katsoi, että nyt on kyllä Keleme, ei kun silloin oli vielä Vesliin, niin Vesliinillä on mennyt vähän niin kuin sekaisin sanat, että en nyt miettinyt sitä sen kummallisemmin, mutta myöhemmin sitten tästä kului parisen kuukautta, kun tämä toimittaja otti yhteyttä, että hei, että anteeksi, hänellä on jäänyt jumittamaan tämä juttu, mutta tämän aineiston perusteella me haluttaisiin laittaa sinut tämmöiseen listaukseen, mitä me tehdään joka vuosi, että ei kai se haittaa sinua. Sitten että no mä eikä se nyt haittaa. En osannut sanoa yhtään mitään, että anna mennä vaan ja näin poispäin. Ja sitten siitä meni pari viikkoa, kun tämä listaus tuli julki ja vasta silloin ymmärsin, että jaa. Ja muistan, että tuo oli kyllä tosi iso kunnia. En olisi ikinä niin kuin ajatellutkaan olevani jollakin tuollaisella listalla, varsinkaan niin omituisen haastattelun jälkeen. että se jäi kyllä niin kuin mietityttämään tosi pitkäksi aikaa, että mitä tämä tarkoittaa. Mitä tunteita tai ajatuksia se sinussa niin kuin herätti? Se vanha ystävä häpeä varmasti nousi sieltä heti ensimmäisenä, että ei herranen aika, että täällä nyt sitä ollaan. Ja jollain lailla myöskin semmoinen niin kuin huijari minussa, että no kohta ne saapi tietää, että ei tuo nyt kuuluisi tuonne. Ei se nyt tee mitään niin merkittävää. Samalla listalla oli ihmisoikeustaistelijoita niin kuin todella hankalista oloista. Erilaisia professoroita, lääkäreitä, Greta Thunberg ja ihmisiä, jotka tekevät niin kuin hartiavoimin töitä. No sitähän sinäkin teet. Hartiat on vähän jumissa. No vähemmästäkin on hartiat jumissa. Mutta se oli, kyllä se semmoinen niin kuin huijarisyndrooma siltä nousi ja uupuinkin myöskin sen jälkeen, että sitä ehkä jotenkin halusi, ei niin kuin muille, vaan itselleen todistella, että no, tämä nyt oli ansaittua. Joo, ymmärrettävää. No hei, katoin, että meillä on tässä vielä nyt vajaa vartti. Oho. Niin tämä on ihan hirveä äkkiä. Nopeasti menee. Kaikki muut ihan, me ollaan täällä ja käydäänpä tämä läpi, koska tämä oli aivan mahtava osa tätä sinun tarinaa, että sen lisäksi, että otit koltan kielen haltuun, niin aloit muutenkin perehtyä kulttuuriin. Ja siis kerroit tässä kirjassa, että sä oot ollut peruskoulussa todella surkea käsitöissä, oikein opettajiesi painajainen. Mm-hmm. Ja nykyään sä teet ihan itse kolttasaamelaisia pukuja itsellesi, aviomiehellesi, lapsellesi. Niin kerropa, että minkälainen oli alun perin sen parikymppisen Saran suhde koltansaamelaiseen pukukulttuuriin silloin ihan alussa? Suoraan sanottuna se oli kauhean surullista nähdä, että ei monet minun ikäiset käyttäneet kolttapukua tai niin kuin saamenpukuja, meidän niin kuin kieliryhmästä kolttasaamelaisia vaatteita. Niin se oli hirvittävän surullista varsinkin se, että kun ensimmäistä kertaa aloin miettimään, että no sitten kun minä valmistun, niin minä aion kyllä niin kuin itselleni hankkia puvun. Ei sitä, se oli aika hankalampi homma, että olisi helpompi saada vaikka joku designer-mekko jostain ulkomailta, entäkö kolttasaamelaista vaatepukua. Tekijöitä ei ollut. Monet häpeili sitä omaa osaamista, että minä nyt niin hyvin osaa kysyä tuota, ja no ei tuokaan alkanut. Ja se tuntui jotenkin hirvittävän niin kuin isolta kynnykseltä. Ja kukas muukaan kuin sitten se oma kielenopettaja Tiina Sanila-Aikio oli ensimmäinen, joka ryhtyi siihen, että no totta kai tehdään sulle puku. Opin siinä projektissa todella paljon, vaikka en tehnyt juuri mitään, sain minä kangasta leikata. Että semmoinen tausta mulla oli niin kuin koulun käsityötunnelta, että oli jatkuvasti ompelemassa ihan vääriin kohtiin kangasta ja ei oikein hoksannut sitä ihan erilainen suhde siihen ompelemiseen. Mutta sitten
jossain vaiheessa, kun sai sen mahdollisuuden oppia, ja onkin päässyt oppimaan ihan niin kuin mahtavien mestareiden kanssa sitä, ja pohtia sitä, että minkä takia tämä pukukulttuuri meillä oli. Voisi niin kuin puhua vielä niin kuin joskus 15 vuotta sitten niin kuin lähes olematonta. Nykyisin on ihana nähdä, että miten itseäkin nuoremmat pukevat puvun, ne ovat ommelleet, ovat oppineet. Että siitä on tullut tosi iso juttu ja tärkeä osa sitä identiteettiä. Että kyllä sillä niin kuin on iso symbolinen merkitys, vaikkakin puhutaan vain vaatteesta. Että ne kertovat sitä meidän historiaa myöskin. Sä oot kyllä upealla tavalla ottanut senkin haltuun, että kun lähtökohta oli kuitenkin, ettei semmoista luontaista lahjakkuutta ollut, niin sitten ne on todella upeita ne sinun luomukset. Oi, kiitos. Sitten on tullut jonkinnäköistä semmoista terapiaa myöskin, että saa käsin tehdä. Ja varsinkin, että kun on joku missio sille, että tämän nyt teen omalle miehelleni häihin. Tai vaikka pikkulapselle nimiäispupuksi, niin on sillä jonkinnäköinen oma merkityksensä. Ja muutenkin niin kuin se puvun tekoprosessi on semmoinen, että sä mietit aina sitä ihmistä, kenelle sä sen teet. Itselle saattaa hurauttaa vaan silleen, tuosta reikä jäi tuonne. Mutta että se on jonkinnäköinen semmoinen omanlaisensa ajatustyö. Aivan. No kirjassa kerrotaan lyhyesti siitä, että sinun isä oli yksi niistä saamelaislapsista, jotka otettiin pienenä pois kotoa kouluun asuntolaan asumaan. Ja kouluissa ja asuntoloissa kolttalapset oli syrjittyjä ja kiusattuja. Ja isäsi ei hirveästi halunnut puhua niistä kokemuksistaan. Ja hän on nyt jo menehtynyt, niin miltä sinusta tuntuu se, että et saa tietää enempää siitä isäsi kokemuksesta? No nykyisin mietin sitä sille, että ehkä minkä takia me ei puhuttuko ihan muutamia kertoja näistä asioista. Että ehkä hän halusikin sitä, että minä saan rauhaa, me saamme rauhaa siltä. Että kyllä se oli niin kuin selkeä, että häntä kiusattiin pahastikin kouluaikoina, mutta että hän ei halunnut niin kuin purkaa sitä taakkaa enää. Että kyllä mä itse toisaalta olen välillä ollut silleen, että no minkä takia minä haluan tietää kaiken, toimittaja on. Niin. Mutta että, ja oma suvun historia ja niin kuin omien vanhempien ja kaikkien niin kuin tätien, setien niin kuin lapsuusajat, kaikki kiinnostaa. Haluan kuulla niitä tarinoita. Mutta nyt niin kuin jälkikäteen olen niin kuin paljon miettinyt sitä, että kyllä hän varmasti on niin kuin valinnut sen, että hän on halunnut säästää meidät siltä. No sinun isä alkoi opiskella koltansaamea hieman ennen kuolemaansa, varmasti pitkälti sinun innoittamana. Ja hän sanoi hyvin koskettavasti, että ehkäpä hän oppii koltansaamen yhdessä sinun tulevan lapsen kanssa. Mutta isäsi kuitenkin kuoli pian esikoisesi syntymän jälkeen ja se yhteinen kielimatka jäi lyhyeksi. Niin minkälaisia ajatuksia ja tunteita sinussa heräsi isän kuoleman jälkeen tähän liittyen? No itse koin parin kuukauden sisällä todella suuria tunteita. Sain ensimmäisen lapseni pitkän niin kuin yrittämisen jälkeen ja sitten menetin niin kuin oman tärkeimmän ihmisen. Millä keinoilla sinä pääsit noista ajatuksista ja tunteista eteenpäin? Mikä siinä mikä oli ratkaisevaa? No ne on asioita, jotka välillä tulee kummittelemaan, kiusaamaan, koettelee mielenterveyttä. Mutta loppupeleissä näen, että sitä on vaan mentävä eteenpäin, puskettava eteenpäin. Varmasti jokainen, joka on jonkun läheisen menettänyt, tietää sen tuskan. Että ei se niin kuin, en ajatellut, että alan tässä itkua tihrustamaan, että olisin sen verran vahvempi, mutta se on osa sitä prosessia. Ei niitä voi niin kuin vaan haudata. Ja että se on niin kuin yksi osa sitä elämää. Mutta jollakin tapaa niin kuin näen
että ei sitä tässä elämässä yksin olla, että kyllä hän niin kuin mukana kulkee jatkuvasti. Sinä sanoit siitä, että myös tämän kirjan kirjoittaminen oli sulle niinku osa semmoista niinku surutyötä ja eteenpäin menemistä. Mm. No, sinä kerroit kirjassa aikuisiällä kokemistasi mielenterveyden haasteista, kuten vaikeasta masennuksesta, niin missä määrin sinä uskot, että sinun masennukseen on vaikuttanut se ylisukupolvinen trauma, jota pakkosuomalaistaminen ja kieliperinteen katkeaminen koskettaa? Aika varmasti. Ei sitä, nämä on niinku kans semmoisia isoja teemoja, juurikin se ylisukupolvisuus. Osa myöskin vähättelee sitä tosi paljon, mutta se on se niin kuin haastavaa sanoa. Puhuin siitä häpeästä ja semmoisesta niin kuin alemmuuden tunteesta. Kyllä ne jostain sieltä tulee, jos ne ovat olleet niin kuin jostain lapsuudesta saakka osa sitä omaa persoonaa. Niin kyllä sillä on niin kuin iso merkitys, että varmasti ne on vaikuttanut, mutta on hirvittävän iloinen, että niin kuin tulevan sukupolven varten on päässyt niitä viemään eteenpäin ja työstämään. Että itsellä on niin kuin vaan jatkuvasti se niin kuin valoisampi usko siihen, että tulevaisuudessa on asiat paremmin. Että tässä on niin kuin hirveästi nähnyt, varsinkin tämän niin kuin 12 vuotta on suurin piirtein vähän enemmän työskennellyt Ylellä saamenkielisenä toimittajana, niin itse koen, että asiat menee koko ajan paremmin. Niitä edistysaskeleita on. Ja teidän suvussa on nyt ilmeisesti ensimmäinen, joka oppii koltansaamen, tai siis tämän kielen katkeamisen jälkeen, niin ensimmäinen, joka oppii koltansaamen kielen suoraan äidiltään ihan syntymästään saakka, niin sinun lapsesi. No joo, kyllä mulla on serkuksia, jotka ovat myöskin tehneet tätä samaa hirvittävän isoa työtä. Joo, no onpa kiva, että on serkkuja, joiden kanssa voi sitten puhua. Joo. Meillä on vielä hetki aikaa. Haluatko kertoa, että kun sulla ja sinun miehellä on tosiaan yksi lapsi ja mies on unkarilainen ja te puhutte keskenään englantia, niin minkälaiseen kieliratkaisuun te olette päätyneet nyt kotona, että mitä kaikkea siellä kuuluu siellä kelemenyiden katon alla? Meidän elämä on semmoista sekamelskaa, että kieletkin on semmoista sekamelskaa ja siellä kuuluu vahvasti. Pieni uhmaikäinen puhuu 3 kielellä, että suomen kielen vaikutusta ei voi niin kuin mitenkään, se on hirvittävän isossa roolissa, koska kaikki tässä yhteiskunnassa on suomeksi. Koltansaameksi ei ole hirveästi kirjallisuutta, ei lasten ohjelmia, että nekin on aika nopeasti katsottu ja mieluummin sitten haluaisi nähdä niitä autovideoita. Mutta meidän kotona kyllä kuuluu montaa kieltä ja siitä on tullut kaikessa niin kuin sekoilussaankin myöskin kauhean ihanaa nähdä, että joskus niin kuin lapseni alkuvuosina mietin ja pohdin ja ahdistuin hirveästi sitä, no miten tämä nyt onnistuu, että onko tämä nyt ihan tarpeeksi hyvin, teinkö tarpeeksi, varsinkin sitä. Mutta että nyt kun lapsi, joka puhuisi taukoamatta siihen saakka, että sammuu, niin hän kyllä käyttää hienosti 3 kieltä ja jostain syystä sieltä myöskin se englanti on noussut aina välillä, että sanotaan, let's go play. Mahtavaa, hienot lähtökohdat kyllä elämään, noin rikas kieliperhe. Joo. Okei, meillä alkaa aika olla pikkuhiljaa täys. Haluaako joku yleisöstä kysyä jotakin Saralta nyt kun ollaan tässä? Siellä olisi. Minun käsittääkseni Norjassa on myös koltankielisiä. Mitenkä siellä sinut noterataan? Huomataan, kuunnellaan siellä varmaankin Norjan puolella. Kuinka sinua kuunnellaan siellä? No itselle yksi niin kuin työalue juurikin tuo Norja on Saamenmaalla sijaitseva kolttasaamelainen alue Neiden ja Kirkkoniemen siellä päin. Ja se on se surullinen lähtökohta, että mä puhun heidän kanssaan englantia. Että me ollaan monia kolttasaamelaisia siellä yhdessä, mutta meidän yhteinen kieli on englanti. En ole norjaa tai ruottia niin hyvin oppinut, että
ymmärrän paljon, mutta että kyllä se on myöskin, olen toimittajana kokenut, että heille se on merkittävää, että myöskin olen noterannut heidän työtään siellä ja sielläkin tapahtuu paljon. Nyt on niin kuin tämmöinen niin kuin hanke, 2 kunnan välinen hanke, jossa niin kuin perustehtävänä on se, että niin kuin koltansaameen kieltä ja kulttuuria ja sitä yhteisöllisyyttä saadaan paremmin vahvistettua. En tiedä, mitä he ajattelevat, niin kuin tuohon sinun kysymykset, mitä he ajattelevat minusta, mutta että se on se todellisuus tällä hetkellä, että niin kuin paljon puhutaan englantia yhdessä, että se kieli ei ole ei se nyt sammunut ole siellä, mutta että hiljentynyt, mutta se on niin kuin nähtävillä kuitenkin siellä. Onko tämä Norjan hanke vai onko se norjalainen suomalainen hanke? Joo. Okei, nyt meillä on 45 minuuttia täynnä, mutta mitä mieltä on? Otetaanko vielä kysymyksiä, mikäli niitä on, vai Saa tulla hihasta nykäisemään vielä tässä. No niin. Kuulin tosiaan, että Pikkulintu lauloi, että sä olet tekemässä koltansaamenkielistä käännöstä tästä sun kirjasta. Niin haluttaisiin tietää, että mikä sen tilanne on ja saadaankohan me sitä mahdollisesti joskus tänne kirjaston kokoelmaan myöskin. No, tosiaan käännös on valmis, että alun perinkin kun aloin tekemään tätä kirjaa, niin minä nostin esiin sen haaveen, että mä haluaisin omalle kielelle myöskin, että se olisi hirvittävän merkittävää. Ja käännös on valmis, se on oikoluvussa. Tarkkaa aikataulua ei vielä ole, että kyllä se niin kuin julkaistaan tässä toivottavasti 5 vuoden sisällä. Mutta olen myöskin hakenut rahoitusta siihen, että saisi painettuna kirjana ja se olisi minulle hirvittävän suuri kunnia saada se koltansaamenkielinen painettu kirja tänne. Voidaan jutella siitä lisää myöhemmin. Okei. Kiitos paikalla olijoille, kiitos striimin päässä olijoille, kiitos kirjastolle ja kiitos Sara. Kiitos ja hyvää saamen kielten viikkoa. Sitäpä juuri. Kiitos.